Meillä meni viime reen siellä ihan oikeutta. Me Janin kanssa mättiin toppua toisen mennä. No niin. Niin se meni sen reen siihen. Mä menin, sitten oli taas toisen puolen. Ei tullut puolen puukon mukaan, mutta ei tullut puukon. Mä menin, mä tapan hänen. Black metal rakkautta. Kaikki syyttää minua aina, kun mikään on pienessä käy. Hei, missä on? Japa lähti tähän niinku saatanan palvontaskeneen mukaan tähän niin. Ja ne perusti sitten tän Hornaden. Itestään tuuli! No niin. Mä oon 4 vuotta yli 100 pistiin jo. Okei. Se on mun elämän katsomus. Mitä vittua väliä? No ei tarvii. No, selkä. Saa kai sit kysyä. Niin tömä vitu kysymys, mitä vittu saa? Mitä sä riauttaa, Frikko Raakalainen?